Väisäsen Niko Akko Suomelta, morjesta. Nyt käydään läpi, miten siirretään profiilit muistitikulle talteen ja miten ne siirretään takaisin muistitikulta koneeseen. Eli ensimmäisenä meillä on täällä aina tallessa muistitikku varmuuskopio profiileista. Laitetaan muistitikku tänne näytölle. Täällä meillä on paikka. Tökätään se tuonne. Odotetaan maltilla hetki. Nyt meillä tuli tämmönen valikko. Elikkä kun me halutaan tuoda muistitikulta, niin meillä on valikko tuo. Silloin kun me halutaan viedä muistitikulta, niin valitaan vie. Elikkä jos me halutaan viedä nyt muistitikulle profiilit, mennään tuolta profiilit, valitaan se ja painetaan vihreää väkästä OK. Se vie kaikki profiilit koneelta muistitikulle. Painetaan vie. Odotetaan, kunnes siirto on valmis. Nyt on profiilit siirretty muistitikulle. Painetaan OK. Sen jälkeen meillä pitää, täällä on tämmönen eject-nappi, eli saadaan poistaa muistitikku turvallisesti, niin painetaan siitä. Nyt se sanoo, että uusi muisti voidaan turvallisesti irroittaa. Painetaan OK ja otetaan tikku pois. Nyt meillä on profiilit täällä tikulla. Ja nyt kun me halutaan tuoda, esimerkiksi meillä on toinen kone, mihin me halutaan profiilit. Eli otetaan tikku, laitetaan tikku paikalleen taas tuonne näyttöön. Nyt me tuodaan tikulta, eli meillä on tuo asetus täällä päällä. Valinta. Mennään tuolla profiilit ja painetaan vihreää väkästä OK. Ja nyt meillä on tuossa tuo profiili valittu, eli siinä on runkonumerolla VIN ja profiilit, kelloaika ja päivämäärä, mitkä on tallennettu tikulle. Ja painetaan tuon nappia. Meillä nyt on nuo työkoneet täällä ja kaikki muut. Niin skipataan se. Pellon rajat on. Kyllä. Me voidaan esimerkiksi nimetä uudelleen. Pellon rajat 2. OK. Työkone 1. Sitä me ei haluta tuua. Eli nyt se on tuonut. Se oli niinku valmis. Elikkä nyt me voidaan taas poistaa muistitikku täältä eject-napista. Painetaan noin. USPin muisti voidaan turvallisesti irroittaa, painetaan OK ja tikku pois. Eli tässä on, miten tallennetaan muistitikulle profiilit meidän SmartTouchista ja miten ne viedään taas muistitikulta tuonne SmartTouchille näin lyhykäisyydessä. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin ja kiitos.